kun ei ole vuotoa. Täällä. Ja. Vuotoa. Ja kun otetaan pois. Ei ole vuotoa. Sitten yksi sylinteri. Elikkä nokat ylhäällä. Elikkä nyt jos siellä ei ole vuotoa, niin se on siellä vihreällä alueella mittari. Niin, 0. Ja nyt te menee selkeästi punaisella, eli nyt siellä vuotaa. 44% oli vuoto. Asia selvä. Noin. Sitten otetaan toinen sylinteri. Jop. Jatka kuvaamista vaan. No niin, siinä on sitten seuraava sylinteri. Lopetto ylhäällä. Niin, nyt se on niin tiukkaa kiinni, että... Hyvä tiiviste. Moottori on käännetty niin, että venttiilit on tiukasti kiinni. Noin. Noin. Zero. Joo. Ja jälleen 50. Kyllä. Ja alakertaan suhisee äänestä päätellä. Joo. Ei kuulu mitään. Tai ehkä aavistuksen tulee pako. Venttiilin kautta. Niin. Mutta loput menee männän renkaiden ohi. Saisinko aina sinne jonkun Otas toi ja katsotaan tota samaa. Ei, se on ihan marginaalinen mitä sieltä tulee. Niin, ei 52 pinnaa. enää juurikaan mittarissa venttiilin ohivuoto. Noin, otetaan sitten vielä yksi sylinteri tosta malliksi. Käännetään moottoria. Venttiilit on kiinni. Työkalu. Kierretään pois. Nolla. Joo, ei vuotoa. Ja 46 pinnaa näyttäisi olla. Joo. Ja sitten vielä vertailun vuoksi tyhjennetään. Ja nyt on täysvuoto. Kyllä. No. Kyllä. Eikä aika huima vuotoa. Poikki vaan. Niin tosta voisi